Morjesta, morjesta kanavani tilaajat ja seuraajat. Tulevat ja uudet ja nykyiset tilaajat ja seuraajat. Niin, huomisesta keskiviikko 5.7.2023 tulee vasta historian ensimmäistä kertaa tein sisältöä ulkomailta. YouTube ja ylipäätä muutenkin internet. En ole ikinä tehnyt ulkomaalta yhtään videoottanut, enkä kuvaa itse ottanut mihinkään sosiaaliseen mediaan ennen huomessa, mutta huomenna tämä tapahtuu vasta huomenna. Sen takia vasta huomenna, koska mä olen ollut tubettajana toiminut 27. päivä tammikuuta 2000. 15 lähtien, mutta aika aktiivisesti tubettajaksi tulisin toimimaan vasta 27. päivä tammikuuta 2017 lähtien ollut aktiivisesti tubettajana toiminut. Paitsi viime 1,5-4 kuukauden aikana ja on vähentynyt tosi paljon tubettaja hommat ja muutenkin tubessa en enää oiku niin paljon kuin ennen, kun esimerkiksi 3 vuotta sitten vastaavaa aikaa olin joka päivä yli käymään ja tekemään sisältöäkin joka päivä ennen. Mutta en oli ennen, nyt on nyt. Ei muuta muuta. Muistakaa huomenna Tallinna live alkaa suora lähetys kello 16 alkaa. Ja tervetuloa seuraavaan. Jos tilaatte minun sisällössä jo kanavassa, että olette vielä tilannut sitä, niin muistakaa tilata myös kanava mielellään. Kiitos. Moro.